Eikö sä ole golfaamaan menossa? Joo, kyllä. Me ollaan kanssa. Ai ootte? Joo. Sinne samalle kentälle? Ei, ihan eri kentälle. Joo, me ollaan tosiaan rouvan kanssa menossa semmoiseen swingers viikonloppuun. Se on kiva rentoutua vähän. Kyllä te tiedätte. Onks meidän pakko mennä sinne? Et sä haluukaan nyt mennä vai? No ei. Sä haluat muistuttaa, että tämähän oli siis sun idea. Niin. Kaikki mikä tapahtuu täällä kartanossa jää sitten täällä kartanoon. Täällähän ei tarvitse pelätä mitään. Sä et voi pakottaa mua. Voidaan me sanoa, että sä oot pystyttää. Mitä nyt minun pystymisestä on kiinni? Tervetuloa! Sitten mun mielestä elämä on sellainen lasinen pallo. Luminen nätti maisema ja pieni punainen mökki. Siellä ei tapahdu yhtään mitään. Niin kuin ravistaa koko sitä paskaa. So let the games begin! Täältä tulee isot aallot ja tsunami. Kaikki hyvin? Joo. Me siis erottiin Arin kanssa tänä aamuna. Okei. No, tuntuu tosi hyvälle. Ihan mahtavaa. Me tarvitaan virikkeitä. Mä käyn ihan kuumana, kun mä ajattelin, että sä olisit ton kanssa. Ei, mä pysty. Musta jotenkin tuntuu, että tää ei liity mitenkään muuhun, niin mä tästä livahdan. Sääntö numero 3. Ei tunteita. Mitä vittu? Haluu testata erilaisia juttuja elämä niin kuin minä haluan. Eero, et sä oo pessy näitä edellistä jäljiltä. Sun pitää pestä ne.